Moikka! Jutellaan tällä videolla Joonan kanssa hiukan ETFistä ja käydään läpi, että minkälaisia nostoja meillä on pörssitutkassa. Joona, lähdetään käymään heti ihan suorilta, että mitä tällä hetkellä meillä on löydettynä, että minkälaisia mahdollisuuksia voisi ETFien kautta löytyä. Joo. Ja täällä pörssitutkassa tosiaan, niin täällä on nostettuna eurooppalaiset rahoitusyhtiöt, niin mitä meiltä löytyisi sinne ideaa? Joo, tämä on ensimmäinen 4 osakepohjaisesta ETF-ideasta, jotka oli tuossa pörssitutka-julkaisussa. Ja siellä on tämmöisen Spiderin MSCI Europe Financial Usage ETF, on tämä itse tuote, ja koostuu siis eurooppalaisista rahoitusyhtiöistä, pankit, vakuutusyhtiöt. Ja miksi tämä nähdään niin kuin tällä hetkellä houkuttelevana? Niin oikeastaan rahoitusfinanssiala on oikeastaan se ainut, joka hyötyy tästä korkojen noususta. Että jos katsotaan, että tulosennusteet on ylipäätänsä ehkä vähän turhan optimistiset kaikille yhtiöille, niin pankkisektorilla ne on ehkä päinvastaiset, että siellä ollaan ehkä vähän pessimistisiäkin, että tämä inflaatio, korkea inflaatio ja noussut korkotaso, niin tämä kaikki pelaa sitten pankkiyhtiöiden pussiin. Ja eiköhän siellä ole hyvää osingonmaksukykyä ja tehdään hyvää tulosta, joten tässä on nyt hajautettu ratkaisu siihen ideaan. Kyllä. Hei, tätä löytyy seuraava sitten Eurooppaan, tämmöinen suuret brittiyhtiöt, niin minkälaisella tuotteella sinne pääsi mukaan? Tähän on valittu iSharesin Core FTSE 100 Usage ETF, eli siellä on 100 suurinta britannialaista kansainvälistä yhtiötä. Ja miksi tämä on valittu, niin Eurooppaan sijoittaminen oli yksi teemoista, ja isobritannialaiset osakkeet ja koko Iso-Britannian markkina on niin kuin yllättävän aliarvostettu verrattuna muihin länsimaalaisiin isoihin markkinoihin. Syytähän on varmasti se, että Iso-Britannian taloustilanne tällä hetkellä on ehkä kans kaikista vaikein, mutta jos katsotaan näitä 100 suurta globaalisti toimivaa yhtiötä, niin heidän liiketoimintansa ei ole kiinni sitten brittien taloudesta, vaan ihan globaalista taloudesta, joten nähdään, että nyt yllättävän maltillisilla arvostustasoilla pääsee kiinni tähän tarinaan. Kyllä. Hei, ollaan oltu tosiaan Euroopassa, niin mennään seuraavaksi sitten vähän globaalimpiin teemoihin. Niin täällä on nostettuna tämmöinen teema kuin kestävän kilpailun yhtiöt, niin mitä siihen teemaan kuuluu ja millä sinne pääsi mukaan? Joo, tämä on oikeastaan niin vanha tuttu idea, on myös tällä hetkellä OP:n parhaissa ollut pidemmän jo aikaa, ja oikeastaan tosi hyvä tällaisen korkean inflaation, korkean korkotason idea. Siellä on vahvo yrityksiä, joilla on joku kilpailuetu. Heillä on siis hinnoitteluvoimaa, onko se sitten joku tämmöinen verkkoefekti Amazon, Google-tyyppisillä yhtiöillä, onko se vahva brändi, vaikka Apple, Coca-Cola, tällaisia nimiä, tai onko joku luonnollinen monopoli, vaikka esimerkiksi energiasektorin infraa, vaikka kaasuputkia tai vastaavaa. Niin tällaiset yhtiöt, he pystyy pitämään kiinni katteistaan, pystyy toimimaan haastavassakin markkinassa ja tuottamaan tulosta sitten osakkeenomistajille. Ja kuten tuossa nimessäkin on tämä Moat, niin on tosiaan tällainen vallihauta, joka niinku takaa sen, että nämä yhtiöt on täällä niinku pidemmänkin aikaa, että ei ole mitään tähdenlentoa kyseessä, vaan pitkäaikaisia toimijoita, joilla on niinku liiketoiminta vakaalla pohjalla. Mielenkiintoista. Hei, vielä neljäntenä täällä on nostettu teemana tämmöinen kuin korkea osinkotuotto. Ja tämmöinen globaali vaihtoehto löytyy siihen, niin mikä se on ja mikä teema, miten avaisit sitä vielä tarkemmin? No tämä tuote on nimeltään Vanguardin FTSE All World High Dividend Yield Usage, eli globaalisti isoja osingon maksajia. Ja no, korkea osinkotuotto on tässä kohtaa ihan sellainen aika hyvä juttu yhtiöltä, että kun mietitään, että haluttaisiin saada sitä nykyistä korkotasoa korkeampaa tuottoa kuitenkin, niin osinkoyhtiöllä ainakin he jakaa tuottoa ulos, että kasvuyhtiöllä on muutenkin vaikeampi tämä koko ympäristö, mutta nähdään, että se korkea osinkotuotto on semmoinen aika hyvä juttu tässä ympäristössä. Kyllä. Hei, hyvät poiminnat täällä, ja tosiaan tämä pörssitutkahan löytyy OP Mobiilista ja op.fiistä. Ja myöskin pörssitutka-webinaaritallenne löytyy op.fiistä, että pääsee sitten vielä kuuntelemaan tarkemmin, että mitä webinaarissa puhuttiin. Kiitos Joona tästä ja kiitos myös teille videon katselusta. Kiitos.